Johanna Akala, tuotantopäällikkö. Ika Kiuru, toimitusjohtaja. Näkin. Nora Peltriemi, suunnittelija. Moi. Moi, me ollaan Julia. Uusi turkulainen naisten vaatemerkki. Ja tää on meidän videoblogi. Jee! Yeah! Tervetuloa. Kiitos. Kukku. Hei hei. Hei hei. Tammikuun on ollut tylsä kuukausi, me ollaan tehty vaan tyhmiä juttuja, tai siis ei tyhmiä, mutta pakollisia talousjuttuja ja kaikkea muuta tollaista tylsää. Maksupäivä. Kontaktoitu jälleen myyjä. Saatu jälleen myyjä. Jee! Yeah. Mitäs tässä tapahtuu? Jälleen myyjä. Onko totta? Meillä on jälleen myyjä. Yeah. Huomenna ajamme Helsinkiin. Mennään sinne Design Shop Outletiin viemään meidän vaatteita. Julia on the road. Again. Tällä viikolla Hansa on muotinäytös ja messut. Niin nää tulee nyt Hansaan. Meidän myyntikojulle. Joo, NY-messut, missä me oltiin viime vuonna itse osallistumassa NY-kandidaatteina, niin nyt me ollaan siellä tuomaristossa. Ja sit meillä on muotinäytös siellä, tai kaksi minimuotinäytöstä, missä on funkin tanssijoita malleina. Sähköpostittelen täällä liittyen yhteen sellaiseen kansainväliseen hankkeeseen. On sellainen hanke olemassa kuin Made in Designland, mikä lähtee promoomaan suomalaisia suunnittelijoita, software- ja muotoilualoita jenkkeihin. Ja me harkitaan siihen osallistumista, niin siitä tässä olemme tammikuun aikana aika paljon keskustelleet. Mä toin piiskan mukkiin.